Kiitoksia ja, ja tervetuloa kuulemaan terveysturvallisuusosastosta. osastosta Mika Salminen, osastojohtaja, tosiaan on, on valitettavasti estynyt, ja, ja nyt pidän Mikan esityksen hänen puolestaan. Aloitan kuvaamalla lyhyesti Suomen viranomaisten ja hallinnon toimintatasoja liittyen ää, elintarvikkeiden veden, ympäristön ja infektiotautien ää, toimialoihin. Ää, meillä on tietysti hallitustaso, eduskunta, ää, ministeriöt ja sitten ministeriöiden alaiset ää, virastot ja laitokset. Ja ne keskeiset ministeriöt tässä yhteydessä ovat, ovat maa- ja metsätalousministeriö, ja sosiaali- ja terveysministeriö, jonka alaisena asiantuntijalaitoksena Terveyden ja hyvinvoinnin laitos toimii. Edelleen valtionhallinnossa, kun mennään sitten äh, seuraavalle tasolle, on aluehallintovirastot, joilla on oma tärkeä roolinsa, ja, ja sitten kunnat, joilla on Suomen hallintojärjestelmässä huomattava autonomia hoitaa näitä äh, terveyden, ja erityisesti tässä yhteydessä tartuntatautien torjunnan ja, ja, ympäristöterveyden asioita. Jokaisella toimijalla on, on vahva lakisääteinen mandaatti ja, ja laissa myöskin määritetty oma toimintakenttä ja rooli. Sosiaali- ja terveysministeriö omalla toimialallaan vastaa lainsäädännöstä ja, ja normatiivisesta ohjauksesta. Myöskin määrittää Suomen kansainvälistä linjaa eri terveyskysymyksiin ja vastaa rahoitusasioista. Asiantuntijalaitokset, kuten THL ja Evira ja, ja Syke, puolestaan toimivat asiantuntijaohjauksen ja tuen viranomaislaitoksina sekä myöskin sitten vastaavat kansallisen tason seuranta- ja, ja tulkinta-asioista tukevat omalta osaltaan kuntien ja aluehallintovirastojen sairaanhoitopiirien toimintaa. Aluetasolla sitten tapahtuu tämä käytännön operatiivinen ohjaaminen, eli, eli siellä sitten käytännössä väestövastuuperiaatteella ennaltaehkäistään ja vastataan ja, ja torjutaan näitä erilaisia terveysuhkia sairaanhoitopiiriä ja kuntien tartuntataudesta vastaavat lääkärit ovat, ovat erittäin keskeinen toimija. On esimerkkinä, jos ajatellaan tätä äh, infektiotautien kenttää. Äh, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen organisaatio uudistui nyt ensimmäinen ensimmäistä 2017. Äh, osastojen määrää supistettiin yhdellä ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että entinen infektiotautien ja terveyden yhdistettiin yksiköitä uuteen terveysturvallisuuden osastoon. Ja samoin myöskin on uusi yksik äh, osasto nimeltään kansanterveysratkaisut, jonne siirtyi terveyden vaikutusarvioyksikkö. yksikkö. Äh, THL Toimii hyvin monitahoisesti ää, eri terveysuhkien arvioinnissa. Eli THL saa monia eri reittejä pitkin tietoa. Meillä on varhaisvaroitus- ja seurantajärjestelmät, ää, meillä on tiedeyhteisön tuottamaa uutta, uutta tietoa, meillä on erilaisia kansainvälisten toimijoiden ja kotimaisten toimijoiden ää, arvioita. Pyrimme toimimaan erittäin poikki sektoraalisesti yhteistyössä eri toiminta-alojen kanssa. Ja toki kuulemme myös median kautta kansalaisilta suoraan erilaisia tietoja, jotka yleensä ovat oikeita tietoja, mutta välillä myöskin selvittelemme vääriä huhuja ja niiden seuraamuksia. Ja, ja kaikki tämä sitten yhdessä muodostaa tämän, tämän uhka-arvion ja tämän uhka-arvion tekemisessä käytämme toki infektiotautien ja ympäristöterveyden asiantuntijuutta. Meillä on monipuolista epidemiologista asiantuntemusta. Tunnemme aika hyvin tartuntatautien ja ympäristöterveyden toimijat ja kentän. Ja tämä yhdessä sitten tuottaa, tuottaa tietoa, jota toisaalta valtionhallinnon taso ja sitten aluehallinto ja kuntataso voi käyttää näissä torjuntatoimissa. Nämä kolme terveysturvallisuusosaston tällaista aihealuetta, eli tartuntataudit, ympäristöterveys ja rokottaminen on tässä esiteltynä näiden lisäksi neljäs toiminta-alue, joka on erittäin keskeisesti näiden kaikkien taustalla, on, on sitten laboratoriotoiminta, eli osastolla on monipuolista äh, bakteriologian, virologian, äh, mutta myöskin ympäristöterveyden ja, ja mikrobiologista ja kemiallista laboratoriotoimintaa. Äh, ihan lyhyesti nyt näistä, näistä päätoiminta-aloista. Uusi tartuntatauti tartuntatautilakihan tulee voimaan nyt ensimmäinen Ja siinä on pitkälti aikaisemman lain mukaisesti määritetty THL velvoitteet ja vastuut tartuntatautien torjunnan suhteen. Eli THL toimii kansallisen tason asiantuntija vastuu laitoksena ja Seuraa tartuntatautien ehkäisyä ja torjuntaa ja mikäli aihetta on, niin, niin tekee sosiaali- ja terveysministeriölle aloitteita ää, lainsäädännön tai ohjeistuksen ää, resurssien ohjauksen suhteen. THL edelleen seuraa ja tutkii tartuntatautien esiintymistä ja ylläpitää ja kehittää relevanttia laboratoriovalmiutta ja nimenomaan kansallista ja referenssilaboratorioa valmiutta ja näin sitten koordinoija ja tukee sairaanhoitopiirien ja, ja, kuntatason ja yksityisenkin sektorin laboratoriotoimintaa. Meillä on monipuolista viestintää. Ää, tästä tulette kuulemaan vielä, vielä, paljon lisää, kun näiden toimialojen ja yksiköiden ää, päälliköt ää, kertovat omasta toiminnastaan. Ja Äh, tässä vain esimerkkinä äh, tämä tartuntatautien äh, seurantajärjestelmä, äh, äh, joka perustuu näihin tartuntatauti-ilmoituksiin, joita saamme sekä laboratorioista että kliinikolta. Ja näitä tosiaan tulee lähes 70 000 vuodessa. Ja äh, THL toimittaa myöskin tartuntataudit Suomessa äh, julkaisua, nykyään verkossa, josta, josta selviää aika kattavasti, mikä Suomen tartuntatautien epidemiologinen tilanne on. Rokotusohjelman suhteen ää, THL on hyvin samantapainen kansallinen rooli. THL tukee ministeriön ää, päätöksentekoa. THL on myöskin nimittänyt kansallisen rokotusasiantuntijaryhmän ää, ja THL osallistuu myös muuten ää, rokotuksia koskevan asiantuntijatyöskentelyyn. THL seuraaja arvioi rokotteiden väestötason vaikutuksia, eli kuinka tautitaakka esimerkiksi uuden rokotusohjelman alun jälkeen vähenee ja toivon mukaan myöskin pysyy matalana. Seuraamme myöskin rokotusten immunologisia väestötason vaikutuksia, rokoteturvallisuutta ja koska raha on tärkeää, niin myöskin rokotusten kustannusvaikuttavuutta. Rokotusrekisteri on tähän erittäin tärkeä kansallinen työkalu. Ää, viestintäaktiviteetteista kerron rokotusohjelmayksikön yksikön esittelyn yhteydessä vähän enemmän. THL myöskin ää, hankkii ja jakaa ne noin 2,9 miljoonaa rokoteannosta, joita kansallisen rokotusohjelman puitteissa Suomessa joka vuosi käytetään ympäristöterveyden saralla. THL tutkii ympäristön kemiallisia, biologisia ja ilmanlaadun haittoja ja toimii osana kemiallisiin uhkiin liittyvää valtakunnallista varautumisjärjestelmää. THL on myös merkittävä rooli vesi epidemioiden ja, veden turvallisuuteen liittyvien asioiden asiantuntijana. ja THL toimii monipuolisena asiantuntijayksikkönä erilaisissa seuranta-, ja koulutustehtävissä ympäristöterveyden puolella sekä kansallisesti että, että osana EU-toimintaa. Ympäristöterveyden puolella THL on myös erittäin merkittävää tutkimustoimintaa ja yhteistoimintaa yliopistojen ja eri, eri tahojen kanssa. Ajankohtaisia asioita on myöskin asumisterveyteen liittyvät mikrobiologiset ja molekyylibiologiset asiat. Ää, kaikki olemme perehtyneet ää, asuintalojen home-ongelmiin, joiden tutkimus THL on erittäin aktiivista. Ää, viestinnästä ehkä sellainen näkökulma, että THL ää, toki kohdentaa viestintää pääosin ammattilaisille, eli pyritään antamaan sitä tutkittua tietoa ammattilaisten työn tueksi, mutta myöskin aika paljon ja ehkä vähän enenevästikin väestölle. Ja näitä erilaisia viestintäkanavia ovat nämä aihesivustot, erilaiset tiedotteet, joista iso osa nykyään on verkossa sekä myöskin sosiaalisessa mediassa. Eli somen rooli varmasti jatkossa korostuu entisestään. Lopuksi pari sanaa kansainvälisestä yhteistyöstä, eli Suomella ja kaikilla EU- ja WHO-jäsenmailla on, on, tiettyjä sopimuksiin ja perustuvia velvoitteita. Ja THL äh, tässä yhteydessä hoitaa, hoitaa, Suomen kansallisena EU- ja, ja WHO-focal äh, pointtina yhteyspisteenä näitä tartuntatautien äh, ilmoitus- ja seurantamenettelyyn liittyviä velvoitteita ja osallistuu hyvin monipuolisesti erilaisiin verkostoihin sekä myöskin kenttäepidemiologisen ja laboratoriopuolen koulutusyhteistyöhön. Tässä on lueteltu tuo lainsäädäntötausta, johon en tässä yhteydessä nyt, nyt enempää mene. Suomen velvollisuutena on ylläpitää 24 7 356 valmiutta, eli, eli THL on, on, jatkuva päivystys näihin ä, infektiotauti- ja ympäristöterveyden ä, uhkiin liittyen. Eli me saamme muistamaista tietoa ja, ja tarpeen mukaan myöskin lähetämme tietoa, mikäli Suomessa on joku ä, näiden alojen ä, merkittävä rajat ylittävä terveysuhkatilanne. Tässä esimerkkinä näiden varhaisvaroitus järjestelmien kenttiä ja tietosisältöä, jota me seuraamme ja johon tietoa tuotamme. Lopetan nyt tämän terveysturvallisuusosaston lyhyen esittelyn tähän ja seuraavaksi vuorossa on sitten eri yksiköiden toiminnan tarkempi yksityiskohtainen esittely. Kiitoksia.